30 sekunnin taulu on jo pystyssä ja kuljettajat siirtelevät ajokkejaan niin taakse kuin mahdollista. Nykyään puomi täällä takana on tämmöinen toinen puomi, minkä taakse ei enää pysty vauhtia ottamaan. Ja nyt alkaa olemaan jo taulu toista päin ja lähtö aivan hetken kuluttua. Ja juuri nyt siinä Jens Kinnegaardner vasemmassa kulmassa sai erinomaisen lähdön. Lähestymme ensimmäistä kaarretta. Ja siinä pientä hässäkkää numero 59 Franco Rossi aiheutti tuommoisen pienen sähinän. Ja siihen jäi ainakin Jobe numero 4, Nico numero 7, Kidi Kaasner numero 16, Martens ja Dirkeukens. Ja Leif Persson ryntäsi kärkeen ja olin näkevinä, että Kurt Junkis selviintyi. Mitä näitte sinä, Mika? Kyllä, ja Kurre sai erittäin hyvän lähdön ja on tuossa kärki nelikossa ihan, tai ainakin viiden joukossa, en ihan tarkkaan nähnyt, mutta erittäin hyvin kuitenkin pojat kuvioissa tällä hetkellä. Se oli hyvä. Täällä on Leif Persson numero 6 keulilla ja äskeisen erän voittaja Belgian Jaki Martens toisena tällä hetkellä. Kolmantena siellä on Gerard Ron Hollannista jo lähes veteraani. Ja siinä neljäntenä Kurt Junkist, niin ei aivan oikein. Ja nyt on Kurella hyvin pullatuunissa, ei muuta kuin hanaa, niin sieltä se hyvä sijoitus tulee. Siinä viidentenä näyttäisi Ruotsin Stefan Larsson. Tässä näemme hidastettuna, näette tässä vihreällä Kawasaki-pyörällä. Nyt juuri täällä sisälaidassa Franco Rossi kaatuu ja vie mukanaan melkoisen nipun. Tekijä miehiäkin Jobea ja Nicolia ja Kinnegaardneria myöten. Ja täältä ulkolta pääsee muut kiertämään tämän nipun. Onko Mika tää kovin yleistä crossissa tämmönen? Kyllä, joo, monesti, että tämmönen keskitason kuljettaja, kun pääsee startissa hyvin, niin hän monesti tekee jonkun virheen. Ja 40 kaveri, kun menee taas ahtaiseen kurviin, niin silloin on iso kasa aina alueella. Mitä sanoisit Perssonin ajoista? Hän on nyt keulilla ja jos sanottais kotirata, niin mitä näyttää? No tos erätauolla pääsin Leifin kanssa vähän juttusille tuolla varikolla ja hän sanoi, että hänellä oli pieniä vaikeuksia takajousituksen kanssa tuossa ensimmäisessä erässä. Että jos hän saa startin tuossa toisessa erässä, hän voittaa sen varmasti, että saa nähdä, miten pojan lupaukset pitää. Selvä juttu, seurataan tätä ja täällä Jaki Martens sahdistelee jo kovasti ja tuntuu, että Jaki Martens ensimmäisen erään perusteella on vahvempi, mutta pelihän on vasta aivan alussa. Näyttää siltä, että Kurt Junkist olisi saanut jo tuohon Kerarondin aivan liipasimelle. En aivan nähnyt, onko hän ohittanut, mutta kyllä uskon, että ohitus on aivan hetken asia. Kuva seuraa tällä hetkellä keulalla olevaa Leffe Personia. Hänhän on Mika sun tallikaveri täältä Yamahalta. Tunnet hänet ilmeisesti hyvin ja miten tämä kuntopuoli? No kyllä joo, että kyllä mä tunnen Leifin erittäin monen vuoden takaa, että hän on erittäin miellyttävä kaveri ja paljon enemmän yhdessä tehneet töitä. Ja kyllä, mä uskon, että Leifin, jos hän on ollut ensimmäisen erän joitain vaikeuksia, niin jos ne on pystytty korjaamaan tuossa erätauolla, niin kyllähän tulee olemaan todella paha tässä. Varsinkin nyt, kun on päässyt startista keulille ja kotirata ja kotiyleisö, niin varmasti kaverit hakkaa intoa häneen. Että kyllä mä uskon Leifin tässä nyt todella vankasti. No, me uskotaan Leifin menoa ja toivotaan myös Kurt Junkistille hyvää päivää. Sieltä Kurre tulee kolmantena, hän on juuri ohittanut kerran rondin. Tässä näette numero 35 juuri hyppyressä. Suomen Kurt Junkist jatkaa hyviä esityksiään ja kyllä täytyy sanoa, että kyllä Kurre tosta vielä asemiaan parantaa varmastikin. No niin, ja olemme tulleet tänne loppupuolelle erää ja Jaki Martens on ohittanut Leif Perssonin ja Kurre Junkist oli jo välillä täällä toisena, ohitti Leif Perssonin myöskin ja oli ihan Jaki Martensin perässä, mutta nyt hän on pikkuisen kadonnut. Hän on todella vielä kolmantena, mutta vähän kadonnut tästä kuviosta. Ja Leif Persson oli hetken aikaa jo vähän pitemmälläkin Jaki Martensista, mutta nyt näyttäisi, että hän ohittaa Jaki Martensin uudelleen. Ja näin myös tapahtuu. Mika, mitäs tässä välillä muuta tapahtuu, kun hän pääsi välillä ohi ja taas takaisin? No, Leifillä varmaan pikkusen meni rytmit sekaisin tuossa, kun Kurre pääsi ohittamaan hänet. Hän tippui kolmannesti asti tuossa, että Jackie Martin pääsi aika helpostikin Leif Perssonin ohi, että nyt tässä niin kuin loppupuristukset alkaa olemaan, että nyt katsotaan, että miten Leifin lupaukset pitää, pystyykö kaveri kotona vielä voittamaan. Tässä tämä tilanne tulee nyt uudestaan. Martensi hieman mokaa tässä ja Leifi suoralla tasapainotulla linjallaan juuri tässä nyt. Tasapainotulla linjallaan ohittaa hänet tältä sisäkautta. Todella Kurt Junkist on tällä hetkellä kolmantena ja hän käy vielä toivottoman kaukana ole. Siinä on ilmeisesti semmoinen 15 sekunnin ero kärkeen. Ja neljäntenä on
Kees van der Ven, joka myös ahdisteli yhdessä vaiheessa kolmikkoa, mutta kaatui tuossa, mutta on uudestaan tullut neljänneksi. Ja Keesi on vielä paha kaveri tässä loppupuolella. Tämä motocrossihan on mikä tällä hetkellä aika suosiossa täällä Keski-Euroopassa. Tämmöinen stadionityyppinen motocrossihan on tulossa jopa Suomeen asti. Ja Lahdessa 17-18 lokakuuta ilmeisesti nähdään nämä kaikki huippukaverit amerikkalaisia myötä, ilmeisesti sinut myös. Mitä sanoisit näistä hallistadioneista? No kyllä, ne on erittäin suosioisia yleisöystävällisiä ollut tuolla Euroopassa ja odotan mielenkiinnolla tätä kotikisaa oikeastaan täällä Lahdessa ja katsotaan, että miten suomalaiset pärjää näille kuuluisille USA-kuljettajille, jotka on ollut ihan ylivoimaisia nyt lähivuosina tarikeilla. Kyllä mä odotan sitä kilpailua todella mielenkiinnolla. Sulla on käsi jo silloin kunnossa? Kyllä joo, mutta mä oon 100% kunnossa siinä vaiheessa. Selvä, riittääkö 100%? No, siitä on sellainen 10% aina puristusvaihe siinä, että sen näkee sitten Lahdessa. Eli 110%. Tässä Leipersson vie edelleen joukkoa, mutta kyllä on erittäin lähellä Jaki Martens. Täällä tulee välillä tämmöisiä näyttää, että toinen menee karkuun ja toinen saa kiinni. Ne on ilmeisesti pieniä lipsahduksia puolin ja toisin. Erä on jäljellä enää 5 minuuttia ja kyllä näyttää siltä, että kahden kaupaksi tämä jää. Kurt Junkist on tällä hetkellä noin 20 sekuntia kärjestä ja hänen perässään on saman verran vähän enemmänkin tilaa vielä. Nyt lähtee Leipersson viimeiselle kierrokselle. Meno on kyllä erittäin vakuuttavaa. Mutta kyllä sitä on nähty joskus tilanteita, että on muutama 100 metriä ennen maaliakin jotain vielä sattunut. Toivotaan, että Leppä pääsee nyt kunnialla maaliin asti. Sehän olisi tämän ammattilaiskuljettajan ensimmäinen erävoitto tältä kautta. Hänellä viime vuonna on juuri Ruotsin osakilpailusta yksi erävoitto. Yleisö ottaa suosikkiinsa vastaan tietysti asian kuuluvin menoin. Mites mikä täällä Ruotsissa yleensä tää yleisö, niin onko sitä paljon noin motocrossissa? Kyllä joo, yleensä kyllä Ruotsi on yleisöystävällinen maa ollut. Kyllä se maalainen osakilpailu on ollut, yleisö on ollut aina 15 000 pintaa. Tälläkin hetkellä täällä on 10 000 katsojaa. Ja se varmasti tyydyttää järjestäjiä. Keski-Euroopassa siellä Leppeläkin tulee jo pientä ohjelmaa tämän. Nämä jousitukset varmasti ratkaisevat melko paljon, koska rata on tämänkin verran röykkynä. Mitäs sanoisit näiden Leffen jousituksista noin ammattimien silmissä? No kyllä joo, että mä en itse pystynyt näkemään tästä kuvaroidusta, että miten Leffellä oli ongelmia tässä ensimmäisessä erässä, mutta selvästi jos hän on pystynyt niitä korjaamaan, niin se varmasti auttaa, varsinkin tässä isossa pyörässä, niin tehosuhteet on niin kovat, että kuluttaa miestä hirveästi, jos jousitukset ei pelaa. Ja nyt näyttää toi pyörä toimimaan todella hienosti, että varsinkin Leffin alla, että virheitä tulee aika vähän tässä erässä. No sillä hän jo lähestyy maalia ja oho, siinähän oli hyvin lähellä toiseksi viimeisellä suoralla käydä köpelösti Leffelle, niin kuin vähän ennusteltiinkin, mutta kyllähän nyt tämän erän voittamaan tulee ja tulee juuri nyt maaliin. Kyllä, hän voitti erän ja Jaki Martens tulee toisena. Siinä numero 23. Kurre Junkvist kolmantena. Kees van der Ven neljäs. Ja Jope hienosti nousi viidenneksi, Kurt Nicol kuudes. Tapio Kokkonen sijoittuu 12.